Psalmien kirja, luku 58 ja jakeet 1-11. Totisesti, onko vanhurskaus mykkä ja te puhutte, tekö tuomitsette oikein, te ihmislapset? Ei, vaan te hankitsette sydämessänne vääryyttä. Teidän kätenne käyttävät maassa väkivallan vaakaa. Luopuneita ovat jumalattomat äidin kohdusta asti, eksyneitä valhettelijat hamasta äidin helmasta. Heidän myrkkynsä on niin kuin käärmeen myrkky, he ovat kuin kuurokyy, joka korvansa tukitsee, ettei se kuulisi lumojan ääntä, taitavan taikojan loitsuja. Jumala, särje hampaat heidän suustansa. Herra, murra nuorten jalopeurain raateluhampaat. Haihtukoot he tyhjiin niin kuin vesi, joka valuu kuiviin. Kun he ampuvat nuolensa, olkoot ne kuin kärjettömät. Olkoot he niin kuin etana, joka sulaa mataessaan, niin kuin vaimon keskoiset, jotka eivät aurinkoa näe. Ennen kuin teidän patanne tuntevat tulen altansa orjantappuroista, hän myrskyllään puhaltaa pois kaiken, niin raaan kuin kypsänkin. Vanhurskas iloitsee, kun hän näkee koston, hän pesee jalkansa jumalattoman veressä. Silloin ihmiset sanovat, totisesti, vanhurskaalla on hedelmä, totisesti on Jumala, joka tuomitsee maan päällä. Psalmien kirja, luku 58 ja jakeet 1-11. Jos haluat kokea Herran Jeesuksen Kristuksen rakkauden, me pyydämme teitä Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Messias oli kärsivä ja noustava kuolleista 3. päivänä, ja hänen nimessään on saarnattava parannus syntien anteeksi antamiseksi kaikille kansoille. Tänä päivänä, jos kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydämiänne. Nyt on otollinen aika, nyt on pelastuksen päivä. Herrat, mitä minun pitää tekemän, että pelastuisin? Usko Herraan Jeesukseen Kristukseen, niin sinä pelastut, sinä ja sinun perheesi. Jos sinä suullasi tunnustat Jeesuksen Herraksi ja sydämessäsi uskot, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Tehkää parannus ja ottakaa kaste Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi antamiseksi. Silloin te saatte lahjaksi Pyhän Hengen. Ei ole pelastusta kenessäkään muussa, sillä ei ole taivaan alla muuta nimeä ihmisille annettu, jossa meidän pitäisi pelastuman. On yksi Jumala ja yksi on myös välimies Jumalan ja ihmisten välillä, ihminen Kristus Jeesus. Herran Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen yhteys olkoon teidän kaikkien kanssa. Ainoalle viisaalle Jumalalle, meidän vapahtajallemme, kirkkaus, kunnia, valta ja voima nyt ja iankaikkisesti. Kiitos ja aamen. Agapao ekois todistuksia rajojen yli.